niin, nyt seuraa tämä teidän paljon toivoma rintaliiviopas. Eli mun nimi on Maisa ja mä oon toiminut yli 3 vuotta myymäläpäällikkönä rintaliivimyymälässä ja sitten lisäksi mä ompelen, eli osaamista löytyy. Nyt te näette mulla päällä tässä rintaliivin, joka on mulle juuri se oikea koko. Te näette tuolla myöhemmin vielä rintaliivin, joka on väärä koko. Ja mä kerron teille nyt ensin, että miksi tämä rintaliivi istuu ja mitä teidän pitää itse huomioida, kun te etitte istuvaa rintaliiviä. Eli ensinnäkin olkaimet. Nämä ei paina mun olkapäähän. Nämä on aika rennosti täällä. Tänne menee suunnilleen 1,5 sormea väliin tähän olkapään päälle. Jos te joudutte pitämään kireemmällä olkainta, teillä on liian iso liivin ympärys hyvin todennäköisesti. Sitten kuppi. Kuppi kuuluu istua niin, että täältä yläpuolelta ei tursua rintaa ulos, vaan se istuu sinne kupin sisään nätisti. Ja kaarituki kuuluu tulla koko rinnan ympäri, eli täältä alta ja ympäri. Eli mun rintakudos päättyy tähän, niin mun kaarituki on tässä. Mun kaarituki ei ole mun rinnan päällä, vaan mun rinnan takana. Ja kuten näette, se menee aika taakse. Sitten se kulkee täältä rinnan alta, pysyen koko ajan napakasti kiinni mussa, ja se tulee tänne keskelle ja pysyy mun rintakehässä kiinni. Eli näin se rintaliivi pysyy napakkana sun päällä ja se kaarituki antaa sulle nostetta, mutta se ei lähde painamaan eikä vääntämään eikä kääntämään sua päin, vaan se pysyy siinä, missä se on. Jos susta tuntuu päiväaikana, että sun kaarituki liikkuu sun päällä tai se painaa tuolta tai painaa täältä, niin sulla on joko liian suuri ympärys tai jos sulla on jostain syystä ihan oikein koko päällä, niin sulla on väärän mallinen liivi. Sitten ympärys. Ympärys on kaikista tärkein osa teidän rintaliiviä. Ympäryksen pitää istua teidän päällä napakasti ja se ei saa nousta tänne ylös teidän selästä. Jos näin tapahtuu ja se ei ole napakka, niin teillä tukee siinä rintaliivissä. 80% rintaliivin tuesta tulee teidän ympäryksestä. Ja tästä kun mä käännyn, niin te näette, että mulla on täällä löysimmässä hakasessa nämä rintaliivit, koska nämä on ihan uudet. Uudet rintaliivit kuuluu aina istua siihen löysimpään hakaseen, ja sitten kun sä käytät niitä, niin sä voit kiristää niitä sinne kireempiin hakasiin myöhemmin. Eli jos sä saat heti sinne kireempään hakaseen, sulla on liian iso ympärys. Lisäksi te näette, anteeksi meillä koirat haukkuu, mutta te näette, että tämä ympärys ei nouse mulla tänne selkään ylös, vaan se pysyy suorassa ihan aavistuksen mun vartalomallilla, niin on alempana täältä takaa, mutta hyvin suorassa tästä sivulta ja pysyy myös suorassa täältä alhaalta. Ja vaikka mä nostelen käsiä ja muuta, niin se liivi ei lähde nousemaan mun selkää pitkin ylös. Eli siinä te näette nyt, liivi istuu hyvin päälle. Miten tähän kokoon on päädytty? Te ette löydä sitä oikeaa kokoa mittaamalla. Jos mä mittaisin mun rinnan päältä ja mun rinnan alta koon, niin se olisi 95, varmaan joku G. Ei sinne päinkään ole mun oikea koko. Vaikka mun rinnan alaympärys on 95, niin mun kuppikoko ja mun ympärys on ihan eri. Eli mun ympärys on oikeasti 65 rintaliivissä ja mun kuppi on O. Jos te mietitte sitä kokoa, niin kyse ei ole siitä teidän eksaktimitoista, vaan kyse on siitä, että minkälaisella suhteella se liivi istuu teidän päälle. Eli jos sulla on iso rinta, sä tarvit pidemmän kaarituen, isomman kupin, joka syö siitä sun ympäryksestä mittaa pois. Ja silloin sulla on iso kuppi ja pieni ympärys, kuten mulla. Tai toistepäin voi olla, että sulla ei ole paljon kuppia, mutta sitten sulla on leveämpi ympärys, niin silloin sun pitää miettiä toisen suuntaan sitä istuvuutta. Eli ei ole olemassa mitään tällaista mittataulukkoa, missä voit katsoa, että tuossa on mun rinnan ympärys, tuossa on mun rinnan päällä, toi on mun kuppikoko. Ei. Todella harvinaista, että löydät sieltä sen eksaktisti istuvan liivin. Ja kuten näette, niin tää on nyt se paljon pienempi ympärys, paljon suurempi kuppi. Te voitte ottaa rinnakkaiskokoja, mikä itse asiassa mullakin on päällä, koska 65 O-liivejä ei kauheasti löydy, mutta mullakin on päällä rinnakkaiskoko, eli tämä on 70M. Eli mulla on yhden ympäryksen suurempi ympärys ja 2 kuppia sitten pienempi kuppi. Niin silloin mä saan sen istuvuuden hyväksi. Se on aika hyvä semmoinen laskusuhdanne rinnakkaiskokoon. Se riippuu vähän teidän rinnan mallista. Ja rinnan mallista puheen ollen, se vaikuttaa paljon siihen, että mikä malli rintaliivistä teillä tuntuu parhaimmalta päälle. Mulle parhaimmalta tuntuu yleensä plunge ja sitten push-up-liivit, johtuen siitä, että tämä kaarituet ei nouse näin ylös tästä keskeltä, ja ne ei myöskään mene hirveän leveästi tänne selän puolelle. Ja se johtuu siitä, että mun rinnan malli on itse asiassa ulkoneva, eli mun rinta tulee tuonne päin, mutta ei tänne sivulle. Eli mulla ei ole leveä rinta.
Eli mun kaarituen ei tarvi olla niin leveä. Jos sulla taas on leveämpi rinta, niin sitten siinä full cup tai palkonette-malli on todennäköisesti sulle parempi. Mulle ne taas ei istu, vaikka ne on ihan tismalleen oikeata kokoa. Eli ensimmäisenä mä suosittelen, että te menette alan liikkeeseen ja te mittautatte itsenne, te sovitatte siellä, löydätte sen oikein koon. Kun te olette löytänyt sen oikein koon, niin kokeilkaa eri malleja päälle. Ja sieltä te löydätte sitten sen, että aha, nämä mallit on mun juttu, nämä mallit ei ole yhtään mun juttu. Ja silloin teillä on tulevaisuudessa paljon helpompi rupea ostaa liivejä, kun te tiedätte jo, että tämä koko ja tällaiset mallit, mun ei tarvinnut muita edes rupea sovittelemaan päälle. Ja jälleen kerran etitte liivin, jossa olkain ei tarvitse vetää superkireille, maks 2 sormea menee sinne alle. Täältä rinnan päältä ei pursua mitään ulos, vaan rinta istuu kokonaan kuppiin. Kaarituki istuu napakasti teitä vasten koko matkan ja se menee teidän rintakuudoksen taakse ja eteen, eli rinnan kunnolla sivuille taakse ja alle, ei tähän päälle, silloin se ei istu. Teidän ympärys on napakka, alun perin tuohon löysimpään hakaseen ja se pysyy paikalla, kun te liikutatte ja se pysyy täällä alhaalla, ei nouse ylöspäin. No niin, siinä oli hyvin istuva liivi ja seuraavaksi mä näytän teille päällä liivin, joka ei istu mulle ollenkaan, joka on itse asiassa sen mittataulukon mukaan otettu. No niin, ja tässä on nyt sitten mittataulukon mukaan otettu liivi. Eli jos mä olisin laskenut tietyistä mittataulukoista mun koon, ottamalla täältä mitan ja tästä mitan, niin mun mitta olisi ollut 95F tai G, ei suinkaan 65O. Eli tästä te näette, kuinka paljon ne mittataulukot voi teille valehdella. Eli jos me katsotaan nyt, että mikä tässä liivissä on pielessä. No ensinnäkin olkaimet. Tällaiset superpitkät, mutta myös aika leveät mulle. Eli nämä tipahtaisi aika helposti mun olkapäältä alas, koska ympärys on liian suuri. Mä oon joutunut tätä olkainta aika kireelle, että tää istuu edes jotenkuten mulle päälle. Mutta ei tää silti istu. Kuten näette, täällä ollaan ihan löysänä, eli kaarituet ei istu tänne rintakehän keskelle. Lisäksi täältä sivulta kun katsotaan, niin mun rinta tursuu tästä ulos. Ja jos mä vaikka kumartuisin ja nousisin ylös, niin se olisi heti melkein ulkona se rinta sieltä kupista. Lisäksi me nähdään täältä. Täällä on rintakudosta, joka ei ole täällä kupin sisällä. Lisäksi tämä kaarituki päättyy tähän. Eli tämä on selkeästi mun rinnan päällä. Mun rinta jatkuu tänne asti ja kaarituen pitäisi jatkuu tänne asti myös. Ympärys on hyvin löysä. Voin soitella kuin haitaria. Ja kun mä käännyn ympäri, te näette, että tämä on mulla kireimmässä hakasessa kiinni. Ja tämä on tosi ylhäällä täältä mun selästä. Ja kun mä liikun, niin te näette, se vaan nousee ylemmäs ja ylemmäs. Ja te näette tässä sivulta hyvin, kuinka korkea toi selkäosa on verrattuna eteen. Eli tää liivihän vetää mut näin. Mun ryhti menee heti näin. Te näette, mä oon tämmönen etukennonen. Kun tuossa toisessa liivissä se veti mut näin. Eli tosissaan tällä tavalla, jos teidän liivi istuu päällä, niin teillä on hyvin todennäköisesti liian pieni kuppi ja liian suuri ympärys. Tai jos teillä on mitä tahansa näistä ongelmista, mitä mä näytin tässä liivin kanssa, niin teillä on joko väärä koko tai väärän mallinen liivi. Seuraavaksi mä kerron teille pikkasen vinkkejä rintaliivien päälle pukemisesta sekä mistä saa hyviä ja kivoja liivejä ostettua. No niin, ja nyt ollaan takaisin oikein kokoisessa liivissä. Vinkkiä siihen, miten puette liivin päälle. Parasta olisi, jos te laittaisitte liivin tästä edestä ensin kiinni, laittaisitte kädet tänne taakse ja sitten kiinnittäisitte ne hakaset. Aika mahdotonta, en itse ole ikinä pystynyt, aika moni ihminen ei pysty. Jotenka voitte tehdä myös näin, pieni hetki. Näytän tällä isolla liivillä, koska tämä on nyt ainakin helppo näyttää. Eli pukekaa vaan täältä taakse nämä kupit oikein perin. Sitten kiinni hakaset, nämä nyt menee tänne liian löysästi, mutta näette kuitenkin. Ja tästä ympäri, sitten ylös ja olkaimet päälle. Joskus näen, että jotkut puki niin liiviä, että ne rintakupit oli tälleen väärinpäin. Ja sitten kun täällä on tämä kaarituki ja se on oikein kokoinen, niin sitten plumpsautettiin näin päälle. En suosittele, koska silloin te väännätte sitä kaaritukea koko ajan. Eli jos se on tällä tavalla niin kuin alaspäin osoittaessa. Vaan niin, että se on tänne ylöspäin, kun te käännätte sitä liiviä, niin se kaarituki ei väänny. Eli sillä tavalla voi pukea liivit. Sen jälkeen, kun te olette laittanut ne liivit teidän päälle, niin mä suosittelen, että katsotte, että olkaimet ei ollut mutkalla, koska ne aika usein menee. Sen jälkeen taivuttakaa eteenpäin. Näin. Ja ottakaa rinta täältä sivulta ja vähän rinnan alta ja nostakaa niihin kuppeihin. Näin ja näin. Sitten ylös, ottakaa rintaliivi yläosasta kiinni ja vähän heiluttakaa ja kokeilkaa, että ympärys on oikealla paikalla. Eli täältä näin vielä. Näin testataan. Hyvin istuu kaikkialta, missään ei ole mitään mutkia.
Ja sitten mä annan teille pienen vinkin. Jos te olette ostamassa rintaliiviä ja teille löytyy oikea koko, mutta se tuntuu vähän ahdistavalta päällä, se on vähän inhottava. Mutta sitten jos te kokeilette seuraavaa kokoa tai rinnakkaiskokoa, niin ei se ihan istu. Se lähtee se ryhtiin, se on vähän ehkä löysähkö. No sitten suosittelen teille jatkopalaa. Jatkopala on erittäin hyvä apuväline, kun te alatte käyttämään rintaliiviä, joka on teille oikein kokoinen. Eli näytän vielä tuolla toisella liivillä. Laitatte tämän tänne liivin takaosaan kiinni, ihan niin kuin se vaan jatkuisi rintaliivin hakasina. Näin. Ja sitten te laitatte sen teidän päälle ja kiinnitättekin tämän jatko-osan hakasiin. Tällä tavalla te saatte 6 kiristyskohtaa teidän liiviin, jolloin teidän liivi on paljon pitkäikäisempi ja se ryhti pysyy siinä liivissä koko ajan. Jos te tosissaan otatte sen rinnakkaiskoon ja sitten heti tunnette, että ei tämä nyt olekaan ihan ok, niin teidän käytössä tosi nopeasti niin, että joudutte laittaa aika kireäksi sitä liiviä ja sitten se on aika nopeasti huonon kokoinen teidän päällä. Niin jatkopala, ja näitä saa monella eri leveydellä ja eri väreissä, niin tää on semmonen, mihin kannattaa satsata sitten, jos joutuu vähän niiden kokojen välillä ränkläämään. Nää ei paljon maksa, muutama euro. Ja sitten vielä, että no, mistä mä ostan mun liivit? No ensinnäkin mä ostan aika paljon ulkomailta, johtuen ihan siitä, että 65 O:ta tai 70 M ei paljon löydy Suomesta. Vaikka mä ostan ulkomailta, eli mä tilaan paljon esimerkiksi Briteistä liivejä, mä oon tilannut myös Hollannista näin edespäin, niin mä otan silti aina ihan tismalleen saman koon. Niissä on yleensä se muuntotaulukko, eli brittikoko ja mikä on EU-koko. Ja mä vaan katson sitä EU-kokoa, että se vastaa joko sitä 70 M tai 65 O:ta. Eli okei, se istuu, ei siinä mitään, se on ok, mä tilaan se, liivi istuu päälle. Nämä on esimerkiksi ulkomailta tilatut liivit. Ja nämä on itse asiassa sellaisesta kaupasta kuin Bravissimo. Se on brittiläinen. Siellä on aika kivoja omia malleja, eli siellä ei ole niin paljon muiden valmistajien mallistoja. Niitäkin löytyy, mutta heiltä löytyy ihan oma mallisto. Ainut ongelmapuoli on se, että heille joutuu maksamaan tullit ja verot. Eli se tulee vähän kalliimmaksi. Toinen erittäin hyvä brittiläinen on Brastock. Siellä on otettu huomioon kaikki lisämaksut, eli kun sä näet sen hinnan sieltä, niin se on se hinta, minkä sä myös maksat. Suomalaisista Luminger, erittäin hyvä asiakaspalvelu ja tosi hyvä osaaminen löytyy sieltä, saat varmasti apua. Ja tietysti se on myös hyvä, että heidän kanssa voi vaihtaa liiviä, eli siitä ei tule mitään lisäkuluja, kun sä vaihdat liiviä, jos nyt tulikin vaikka väärän kokoinen. Sitten jos haluat mittatilausliivi. Ja nämä on itse asiassa sellaisia liivejä, missä ei ole kaaritukia ollenkaan. Eli jos sulla on vaikka joku terveydellinen syy, vaikka kyhmyt täällä kainalossa ja mikään kaarituki, ihan sama mitä mallia sä kokeilet, vaikka jos kuinka oikea koko, niin se kaarituki ei tunnu hyvältä. Niin siinä vaiheessa kaaritueton liivi voi olla hyvä vaihtoehto, mutta siinäkin sun pitää olla oikea koko, jotta sä saat sen nosteen siihen liiviin. Et sä et voi ostaa vaikka XL, vaan sulla pitää olla se vaikka 70i siinä kokona. Niin tämähän on erittäin hyvä vaihtoehto, semmoinen kuin Tekele Pekele. Ja löytyy Instagramista sekä on ihan oma nettisivu. Ja sieltä sä pystyt tilaamaan mittojen mukaan tehdyn liivin. Ja mulla on itse asiassa heidän mittojen mukaan tehty kaarituettomia. Ne on valitettavasti pesussa, joten mä voin niitä tässä näyttää. Mutta niistä sä saat erittäin hyvin istuvan liivin. Ja siellä on myös todella taitava tekijä, joka myös osaa auttaa ongelmatilanteissa. Hän on myös ollut rintaliivimyyjänä kauan. Eli siellä on myös osaamista. No siinä oli tämmönen infopaketti. Ihanaa, että haluaisitte tietää lisää ja katsotaan, jos joskus on joku toinenkin infopaketti, mikä tehdään yhdessä. Mutta jos jotain kysymyksiä, laittakaa alle. Ja tosissaan, tämä ei ole mikään absoluuttinen totuus, jos te ette halua käyttää tällä tavalla istuvaa liiviä. Se on ihan up to you, mä en pakota ketään. Eli mä en mielelläni lähtisi mihinkään niin kuin nokkapokkaan tässä asiassa. Tämä on tämmöinen yleisopas. Ja tähän voisitte aina palata, jos on rintaliivien kanssa jotain ongelmaa ja mietit, että mikäköhän se oikea koko olisikaan. Mutta kiitos teille kaikille ja laittakaa kysymyksiä ja katsotaan, mitä mä keksin niihin vastata. Kiitos!